Hyvää työtä tänään, Roosa. Meidän kurssimme loppuu pian. Oletko miettinyt, mitä teet sen jälkeen? Kyllä. Olen miettinyt paljon. Minä työskentelen nyt kotihoidossa, mutta haluaisin päästä töihin sairaalaan. Pomoni sanoi, että tarvitsen virallisen todistuksen suomen kielen taidostani. Hieno tavoite. Eli sinä haluat edetä urallasi. Edetä tarkoittaa, että pääset eteenpäin työssäsi tai saat paremman aseman. Tiedätkö, minkälaisen todistuksen tarvitset? En oikeastaan tiedä. Pomoni puhui jostain kielitestistä, mutta en muista nimeä. Hän sanoi, että monet sairaalat pyytävät sitä. Se on YKI-testi. Monet työnantajat Suomessa vaativat YKI-todistusta, kun haetaan sairaanhoitajan työpaikkaa. Sinun täytyy siis suorittaa YKI-testi. YKI. Mikä se on? En ole koskaan kuullut sitä sanaa. YKI tulee sanoista yleiset kielitutkinnot. Se on virallinen kielitesti aikuisille. Testissä mitataan, miten hyvin osaat suomea käytännön tilanteissa. Käytännön tilanteet tarkoittavat tavallisia arkielämän tilanteita, esimerkiksi asiointia kaupassa tai keskustelua työpaikalla. Virallinen testi. Se kuulostaa vaikealta. Mitä testissä pitää tehdä? Testissä on 4 osakoetta. Osakoe tarkoittaa testin yhtä osaa. Ensimmäinen osakoe on puhuminen, eli sinä puhut ja sinua arvioidaan. Toinen on puheen ymmärtäminen, eli sinä kuuntelet ja vastaat kysymyksiin. Puhuminen ja kuunteleminen. Selvä. Mitä muuta? Kolmas on kirjoittaminen, eli sinä kirjoitat lyhyitä tekstejä. Ja 4. on tekstin ymmärtäminen, eli sinä luet tekstejä ja vastaat kysymyksiin. Saat jokaisesta osakokeesta oman arvion. 4 osakoetta. Se on aika paljon. Minkä tason minun pitäisi suorittaa? YKI-testissä on 3 tasoa. Perustaso on helpoin. Siihen kuuluvat tasot 1 ja 2. Keskitaso on vaikeampi. Siihen kuuluvat tasot 3 ja 4. Ja ylin taso on vaikein. Siihen kuuluvat tasot 5 ja 6. Voi ei. Pitääkö minun saada ylin taso? Ei. Älä huoli. Sairaanhoitajan tehtäviin saatetaan vaatia YKI-todistus. Tarkka vaatimus pitää tarkistaa työnantajalta tai viranomaiselta. Joissakin tapauksissa pitää saada vähintään taso 3 kaikista 4 osakokeesta samassa testissä. Vaatimukset voivat vaihdella, joten tarkista aina ajantasaiset tiedot. Tarvitsevatko muutkin ihmiset YKI-todistusta? Vai onko se vain töitä varten? Hyvä kysymys. YKI-todistusta tarvitaan moniin asioihin. Esimerkiksi, jos joku hakee Suomen kansalaisuutta. YKI-todistus on yksi tapa osoittaa kielitaito. Yleensä tarvitaan vähintään taso 3 tietyissä osakokeissa. Mutta tarkista aina viralliset tiedot netistä, koska säännöt voivat muuttua.
Keskitaso. Taso 3. Hyvä tietää. Mutta osaanko minä tarpeeksi hyvin? Osaan suomea vielä aika vähän. Rosa, sinä olet opiskellut ahkerasti. Ahkerasti tarkoittaa, että olet nähnyt paljon vaivaa ja opiskellut kovasti. Uskon, että sinä voit selvitä. Mutta meidän täytyy harjoitella yhdessä. Tarkoittaako selvitä tässä, että pääsen testistä läpi? Aivan oikein. Selvitä tarkoittaa, että onnistut ja pärjäät. Mutta sinun täytyy ensin ilmoittautua testiin. Ilmoittautua tarkoittaa, että rekisteröidyt ja varaat paikan testiin. Paikat täyttyvät yleensä nopeasti, joten meidän kannattaa tehdä se pian. Nopeasti? Selvä, tehdään se. Milloin voimme ilmoittautua? Tehdään se huomenna yhdessä tietokoneella. Varmista, että voit tunnistautua omilla tunnuksillasi, esimerkiksi pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Älä koskaan näytä tunnuksiasi kenellekään muulle. Selvä. Tarkistan, että pankkisovellus toimii puhelimessani. Nähdään huomenna. Hyvää huomenta, Rosa. Oletko valmis ilmoittautumaan YKI-testiin? Kyllä, olen. Jännitin koko yön, mutta haluan tehdä tämän. Jännittää tarkoittaa, että olen hermostunut, eikö niin? Aivan oikein. Jännittää tarkoittaa, että sinulla on hermostunut olo. Mutta se on ihan normaalia. Avataan nettisivu. YKI-testiin ilmoittaudutaan opintopolkusivustolla. Opintopolku. Mikä sivusto se on? Opintopolku on Opetushallituksen verkkopalvelu, jossa voi hakea koulutuksiin ja ilmoittautua testeihin. Opetushallitus on viranomainen, joka hoitaa koulutusasioita Suomessa. Selvä. Näen sivun. Täällä lukee yleiset kielitutkinnot. Ilmoittautuminen. Mitä teen ensin? Ensin valitaan kieli. Valitse suomi. Sitten valitaan taso. Sinä tarvitset keskitason. Muistatko? Kyllä. Keskitaso. Nyt pitää valita paikkakunta. Helsinki sopii minulle, koska työskentelen Helsingissä. Hyvä. Paina hae-painiketta, niin näemme, milloin testejä on ja onko paikkoja vapaana. Voi ei. Täällä on yksi testipäivä ensi kuussa, mutta siinä lukee täynnä. Rauhoitu, Rosa. Katsotaan lisää. Vieritä sivua alaspäin. Siellä on varmasti muitakin päiviä. Täällä on toinen testipäivä. 2 kuukauden päästä. Ja siinä on vielä muutama paikka vapaana. Voinko valita tämän? Kyllä, se on hyvä valinta. Sinulla on 2 kuukautta aikaa harjoitella, mutta ensin sinun täytyy tunnistautua. Tunnistautua. Mitä se tarkoittaa? Tunnistautua tarkoittaa, että palvelu tarkistaa, kuka sinä olet. Se tehdään yleensä suomi.fi-tunnistautumisella, esimerkiksi pankkitunnuksilla
tai mobiilivarmenteella. Mobiilivarmenne on tunnistautumistapa, joka toimii puhelimessasi. Jos suomi.fi-tunnistautuminen ei onnistu, voit tunnistautua myös sähköpostilla. Pankkitunnukset. Hetkinen. Toivottavasti pankkisovellukseni toimii. Yritetään. Rosa, rauhoitu. Sinun ei tarvitse antaa tunnuksia minulle. Avaa pankkisovellus itse ja tunnistaudu rauhassa. Odota. Kyllä. Minulla on sovellus. Se toimii. Hienoa. Tunnistaudu nyt ja ilmoittaudu sitten testiin. Se latautuu. Se onnistui. Olen ilmoittautunut YKI-testiin. Tämä on oikeasti totta. Onnittelut. Testi on maksullinen. Tarkista aina hinta netistä, koska hinta voi muuttua. Saat sähköpostiisi maksulinkin. Selvä. Tarkistan hinnan. Mutta uusi työpaikka sairaalassa on minulle tärkeä, joten se on sen arvoista. Hyvin sanottu. Sinulla on nyt 8 viikkoa aikaa. Harjoittelu alkaa huomenna. 8 viikkoa. Olen valmis. Tai ainakin yritän olla valmis. Tänään harjoittelemme puhumista. Puhumisen osakoe jännittää monia opiskelijoita eniten. Jännittääkö sinua? Kyllä. Se jännittää minua todella paljon. Miten puhumisen osakoe toimii oikeassa testissä? Osakokeessa sinulla on kuulokkeet ja mikrofoni. Kuulokkeet laitetaan korville. Niillä kuunnellaan ääntä. Mikrofoni on laite, joka nauhoittaa puhettasi. Kuuntele tehtävät nauhalta ja puhut mikrofoniin. Eli en puhu ihmiselle. Puhun koneelle. Se kuulostaa oudolta. Niin, se tuntuu monista oudolta alussa. Mutta se on helpompaa, koska kukaan ei keskeytä sinua. Keskeyttää tarkoittaa, että joku puhuu päälle, kun sinä puhut. Testissä saat puhua rauhassa yksin. Selvä. Se on ehkä ihan hyvä asia. Millaisia tehtäviä testissä on? Testissä on erilaisia tehtäviä. Joissakin tehtävissä kerrot itsestäsi tai kuvailet jotain. Joissakin tehtävissä kerrot mielipiteesi jostakin aiheesta. Harjoitellaan nyt. Minä olen nyt arvioija. Arvioija on henkilö, joka kuuntelee sinua ja arvioi vastauksesi. Selvä. Olen valmis. Tai melkein valmis. Ensimmäinen tehtävä. Kerro itsestäsi. Kuka sinä olet? Mistä sinä tulet? Ja mitä sinä teet Suomessa? Sinulla on 2 minuuttia aikaa. Selvä. Minun nimeni on Rosa Santos. Olen kotoisin Brasiliasta, São Paulosta. Asun nyt Helsingissä. Ja mitä minä olen? Rosa. Hengitä rauhallisesti. Sinä aloitit hyvin, mutta sitten sinua alkoi jännittää liikaa.
Yritä uudestaan. Puhu hitaasti ja rauhallisesti. Selvä. Nimeni on Rosa Santos ja olen kotoisin Brasiliasta. Asun Helsingissä. Olen sairaanhoitaja ja työskentelen tällä hetkellä kotihoidossa. Pidän työstäni, koska saan auttaa ikäihmisiä heidän arjessaan. Erinomaista. Paljon parempi. Näetkö? Sinä osaat. Sinun täytyy vain rauhoittua ja puhua hitaasti. Se tuntui helpommalta, kun en miettinyt liikaa. Juuri niin. Kokeillaan vielä yksi tehtävä. Tämä on mielipidetehtävä. Kerro mielipiteesi. Onko suomen kielen oppiminen tärkeää terveysalalla? Minun mielestäni suomen oppiminen on todella tärkeää terveysalalla. Kun osaa suomea, voi ymmärtää potilaita paremmin ja potilaat voivat luottaa hoitajaan enemmän. Ja sitten en muista oikeaa sanaa. Se ei haittaa. Jos et muista sanaa, selitä sama asia toisilla sanoilla. Sitä kutsutaan kiertoilmaukseksi. Kiertoilmaus tarkoittaa, että selität saman asian eri tavalla, kun et muista oikeaa sanaa. Mitä halusit sanoa? Halusin sanoa, että hoitaja ja potilas voivat ymmärtää toisiaan ilman vaikeuksia. Eli yhteistyö on helpompaa. Hyvä. Sana, jota etsit, voisi olla viestiä tai puhua keskenään. Mutta huomasitko? Sinä selitit sen hyvin, vaikka et muistanut sanaa. YKI-testissä sinun ei tarvitse osata jokaista sanaa. Eli jos en muista sanaa, en pysähdy, vaan selitän toisella tavalla. Juuri niin. Ja muista myös, vastaa aina jotain. Tyhjästä vastauksesta saa 0 pistettä, mutta jos sanot edes jotain, voit saada pisteitä. Älä koskaan ole hiljaa. Selvä. Vastaan aina jotain. Miten puhuminen sujui mielestäsi? Puhuminen sujuu sinulta ihan hyvin. Sinulla on rohkeutta puhua, ja se on todella tärkeää. Rohkeus tarkoittaa, että uskallat tehdä jotain, vaikka se jännittää. Mutta ensi kerralla harjoittelemme kirjoittamista. Kirjoittaminen? Voi ei. Se on minulle vaikein osa. Hei Rosa, teitkö sen kirjoitustehtävän, jonka annoin viime kerralla? Tein. Kirjoitin virallisen viestin taloyhtiölle. Se oli jopa hauskaa. Hienoa. Näytä. Niin luemme sen yhdessä. Moi. Mun naapuri soittaa kovaa musiikkia joka yö, ja mä en voi nukkua. Se on tosi ärsyttävää. Voitteko tehdä jotain? Kiitos. Moikka. Rosa, sinä kirjoitit puhekielellä. Puhekieli on se kieli, jota puhutaan arjessa kadulla ja kahvilassa. Mutta YKI-testissä virallisen tekstin täytyy olla kirjakielellä. Mutta moni suomalainen puhuu noin. Kuulen tuollaista joka päivä bussissa ja kaupassa. Aivan oikein. Arjessa monet suomalaiset käyttävät puhekieltä. Mutta kirjakieli on eri asia.
Kirjakieltä käytetään virallisissa teksteissä, esimerkiksi kun kirjoitetaan virastolle, työnantajalle tai sanomalehteen. Sinun täytyy osata molempia. Eli mä on puhekieltä ja minä on kirjakieltä. Juuri niin. Ja mun on puhekieltä, mutta minun on kirjakieltä. Tehä on puhekieltä, mutta tehdä on kirjakieltä. YKI-testissä virallisissa teksteissä käytä aina kirjakieltä. Selvä. Miten korjaan tämän tekstin? Aloitetaan alusta. Virallisessa viestissä tarvitset hyvän aloituksen. Älä kirjoita moi, vaan kirjoita esimerkiksi hyvä taloyhtiön hallitus. Taloyhtiön hallitus on ryhmä, joka hoitaa talon asioita. Hyvä taloyhtiön hallitus. Mitä sitten? Sitten kerrot asiasi selkeästi ja kohteliaasti. Kohtelias tarkoittaa, että kirjoitat ystävällisesti ja kunnioittavasti. Esimerkiksi: kirjoitan teille, koska naapurini soittaa kovaa musiikkia öisin, enkä pysty nukkumaan. Kirjoitan teille, koska naapurini soittaa kovaa musiikkia öisin, enkä pysty nukkumaan. Se kuulostaa paljon paremmalta kuin moi, mun naapuri. Kyllä. Ja lopussa tarvitset kohteliaan lopetuksen. Esimerkiksi: toivon, että asia voidaan selvittää. Ystävällisin terveisin, Rosa Santos. Ystävällisin terveisin. Se on paljon parempi kuin moikka. Eli muista virallisen tekstin rakenne. Aloitus, asiasisältö ja lopetus. Rakenne tarkoittaa, miten teksti on järjestetty, eli missä järjestyksessä kerrot asiat. Aloitus, asiasisältö, lopetus. Rakenne on selkeä. Entä mielipidekirjoitus? Sellainen voi olla myös YKI-testissä, eikö niin? On kyllä. Mielipidekirjoituksessa kerrot, mitä mieltä olet jostakin aiheesta. Ensin kerrot mielipiteesi selkeästi. Minun mielestäni. Sitten kerrot syitä, eli miksi ajattelet niin. Ja lopussa teet yhteenvedon. Yhteenveto tarkoittaa, että kerrot lopuksi lyhyesti tärkeimmän asian. Ymmärrän. Eli ensin mielipide, sitten syyt, sitten yhteenveto. Harjoittelen kotona lisää. Hyvä suunnitelma. Ja muista, lue tekstisi aina läpi ennen kuin palautat. Tarkista kirjoitusvirheet ja sanamuodot. Se parantaa tekstiä paljon. Kiitos Risto. Lupaan, että ensi kerralla tekstini on parempi. Tänään harjoittelemme kuuntelemista. Sopiiko, että teemme sen täällä kahvilassa? Sopii. Kahvi auttaa minua keskittymään. Keskittyä tarkoittaa, että ajattelen vain yhtä asiaa, eikö niin? Aivan oikein. Sinä muistat sanoja hyvin. Aloitetaan kuuntelemisesta. Soitan sinulle harjoitusäänitteen puhelimestani. Äänite tarkoittaa nauhoitettua puhetta. Selvä. Olen valmis kuuntelemaan. No niin. Äänite loppui. Mitä kuulit?
Se meni liian nopeasti. Kuulin sanat kirjasto ja kortti ja ehkä lainata, mutta en ymmärtänyt kaikkea. Se on ihan normaalia. Sinun ei tarvitse ymmärtää jokaista sanaa. Tärkeintä on ymmärtää pääasia. Pääasia tarkoittaa tekstin tai puheen tärkeintä asiaa, eli mistä puhutaan. Pääasia. Ehkä nainen puhui kirjastokortista ja siitä, miten lainata kirjoja. Aivan oikein. Näetkö, sinä ymmärsit pääasian, vaikka et kuullut jokaista sanaa. Kuuntele avainsanoja. Avainsana tarkoittaa tärkeää sanaa, joka auttaa sinua ymmärtämään, mistä puhe kertoo. Eli kuuntelen avainsanoja ja yritän ymmärtää pääasian. Kyllä. Ja oikeassa testissä tehtävät voidaan kuunnella kerran tai 2 kertaa, tehtävästä riippuen. Ensimmäisellä kerralla keskity pääasiaan. Toisella kerralla etsi yksityiskohdat. Yksityiskohta tarkoittaa pientä ja tarkkaa tietoa, esimerkiksi kellonaikaa, paikkaa tai nimeä. Selvä. Ensin pääasia, sitten yksityiskohdat. Se on hyvä järjestys. Juuri niin. Ja muista, voit harjoitella kuuntelemista kotona joka päivä. Kuuntele suomalaista radiota tai podcasteja. Erityisesti Yle Selkouutiset on todella hyvä ohjelma. Selkouutiset tehdään selkokielellä, eli helpolla suomella, lyhyillä lauseilla ja tutuilla sanoilla. Yle Selkouutiset. Se kuulostaa hyvältä. Onko muita hyviä tapoja harjoitella? Kyllä. Voit myös etsiä suomen oppimiseen tarkoitettuja videoita YouTubesta. Sieltä löytyy oikeita keskusteluja ja arkielämän tilanteita, jotka ovat sinulle hyödyllisiä. Hyvä idea. Täytyy etsiä illalla. Voinko myös kuunnella suomenkielisiä äänikirjoja? Erinomainen ajatus. Kirjastosta saat äänikirjoja ilmaiseksi. Aloita helpoista lastenkirjoista ja siirry sitten vaikeampiin. Niin opit pikkuhiljaa lisää sanoja. Selvä. Aloitan tänä iltana lastenkirjasta. Hieno suunnitelma. Mutta nyt juomme kahvin loppuun, koska ensi kerralla harjoittelemme lukemista. Ja silloin sinä saat vähän pidemmän tekstin. Pidemmän tekstin. Toivottavasti ei liian pitkän. Tässä on lehtiartikkeli. Lue se rauhassa ja kerro minulle, mistä artikkeli kertoo. Voi ei. Täällä on todella pitkiä sanoja. Mikä ihme on asunto-osakeyhtiö? Se on yksi sana, mutta siinä on 1 000 000 kirjainta. Suomessa on paljon yhdyssanoja. Yhdyssana on sana, joka muodostuu 2 tai useammasta sanasta. Pilko se osiin. Asunto, osake, yhtiö. Kun pilkot sanan osiin, se on helpompi ymmärtää. Asunto, osakeyhtiö on taloyhtiö. Ihmiset omistavat osakkeita, jotka antavat oikeuden hallita asuntoa. Eli pilkon pitkät sanat pienempiin osiin. Se on hyvä tapa. Mutta miten ehdin lukea kaiken testissä? Hyvä kysymys. Hyvä lukemisen tapa on lukea teksti ensin nopeasti läpi. Älä pysähdy jokaisen sanan kohdalla.
yritä ensin ymmärtää, mikä on tekstin pääasia. Sen jälkeen lue uudestaan hitaammin ja etsi vastaukset kysymyksiin. Eli sama kuin kuuntelemisessa. Ensin pääasia, sitten yksityiskohdat. Juuri niin. Kokeile nyt. Lue ensin nopeasti ja kerro minulle yhdellä lauseella, mistä artikkeli kertoo. Se kertoo terveellisestä ruuasta ja siitä, miten suomalaiset syövät arkena. Erinomaista. Sinä ymmärsit pääasian heti. Nyt lue tarkemmin. Mitä artikkeli kertoo kasviksista? Täällä lukee, että monet suomalaiset syövät liian vähän kasviksia. Suositus on noin 0,5 kiloa kasviksia päivässä. Hyvin löydetty. Tuo noin on tärkeä sana. Se tarkoittaa, että määrä ei ole tarkka, vaan suunnilleen sen verran. Entä jos en ymmärrä yhtä lausetta lainkaan? Pitääkö minun jäädä siihen kiinni? Ei missään tapauksessa. Jos jokin lause on liian vaikea, hyppää sen yli ja jatka eteenpäin. Voit palata siihen myöhemmin, jos sinulla on aikaa. Älä jää jumiin. Jäädä jumiin tarkoittaa, että pysähdyt, etkä pääse eteenpäin. Se helpottaa. Olen aina pelännyt, että minun pitää ymmärtää joka sana. Ei tarvitse. Lukemisen testissä on monta tekstiä ja monta kysymystä. On parempi vastata moneen kysymykseen, kuin jäädä yhden lauseen kanssa puoleksi tunniksi. Eli jaan, ajan, järkevästi. Järkevästi tarkoittaa, että teen viisaita valintoja, eikö niin? Aivan oikein. Sinä opit nopeasti uusia sanoja. Kotitehtäväksi tulee yksi pitkä artikkeli Yle Uutisista. Pilko yhdyssanat, alleviivaa avainsanat ja kirjoita 3 tärkeintä asiaa muistiin. Selvä. Aloitan illalla heti kun pääsen kotiin. Hyvää iltaa, Roosa. Miten työpäivä meni kotihoidossa? Se oli pitkä. Kävin 5 asiakkaan luona. Annoin lääkkeitä. Mittasin verenpainetta ja autoin aamupalan kanssa. Sinä teet tärkeää työtä. Tänään harjoittelemme sanastoa, joka liittyy sairaalaan ja terveydenhuoltoon. Se auttaa sinua YKI-testissä, jos saat aiheeksi terveyden tai työn. Tuleeko testissä siis omaan työhöni liittyviä sanoja? Ei välttämättä juuri sairaala-aiheisia, mutta YKI-testissä puhutaan usein arkisesta elämästä, terveydestä, perheestä, työstä ja harrastuksista, joten on hyödyllistä osata sekä yleistä että oman alan sanastoa. Selvä. Mistä aloitamme? Aloitamme paikoista. Sairaalassa on monia osastoja. Osasto tarkoittaa sairaalan osaa, jossa hoidetaan tietyn ryhmän potilaita. Esimerkiksi lasten osasto, osasto, jossa hoidetaan ikäihmisiä, tai päivystys. Mikä on päivystys? Päivystys on paikka tai yksikkö, jonne potilas menee äkillisessä tilanteessa. Esimerkiksi jos joku on satuttanut jalkansa illalla, hän menee päivystykseen.
Päivystys on auki ympäri vuorokauden. Ympäri vuorokauden tarkoittaa 24 tuntia. Eli koko päivän ja koko yön. Aivan oikein. Hyvä päättely. Päättely tarkoittaa, että ajattelet asioita ja teet niistä päätelmän. Kiitos. Mitä muita tärkeitä sanoja kannattaa osata? Hyviä sanoja ovat potilas, eli ihminen, jota hoidetaan. Lääke, eli aine, joka auttaa parantumaan. Resepti on lääkärin määräys lääkkeestä. Se on nykyään usein sähköinen ja sen avulla saat lääkkeen apteekista. Ja hoitosuunnitelma on suunnitelma tai asiakirja, jossa kerrotaan, miten potilasta hoidetaan. Potilas. Lääke. Resepti. Hoitosuunnitelma. Tunnen nämä sanat jo työstäni, mutta kirjoitan ne nyt myös vihkoon. Hyvä. Entä työvuoro? Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Työvuoro tarkoittaa aikaa, jolloin minä olen töissä. Esimerkiksi aamuvuoro, iltavuoro tai yövuoro. Erinomaista. Suomalaisissa sairaaloissa työtä tehdään usein 3 vuorossa. Aamu, ilta ja yö. YKI-testissä voit puhua omasta työstäsi ja näillä sanoilla pärjäät hyvin. Entä jos en muista sanaa hoitosuunnitelmatestissä? Mitä silloin sanon? Muistatko kiertoilmauksen? Voit sanoa esimerkiksi paperi, jossa lukee, miten potilasta hoidetaan. Se toimii hyvin. Ahaa. Eli minun ei tarvitse osata jokaista sanaa, kunhan osaan selittää asian. Aivan oikein. Ja muista, kotihoito ja sairaalatyö ovat hyvin lähellä toisiaan. Sinulla on jo paljon kokemusta, joka auttaa sinua myös testissä. Kiitos, Risto. Toivon todella, että pääsen pian sairaalaan töihin. Sinulla on hyvät mahdollisuudet päästä, jos jatkat tällä tahdilla. Mutta nyt lepoa. Ensi kerralla teemme harjoitustestin alusta loppuun. Kokonaisen testin? Voi ei. Mutta hyvä on. Olen valmis. Hyvä, Roosa. Tämä on harjoitustesti. Teemme sen aivan kuin se olisi oikea YKI-testi. Oletko valmis? Olen. Sydämeni hakkaa nopeasti, mutta olen valmis. Hengitä rauhallisesti. Aloitamme puhumisesta. Kuulet ensimmäisen tehtävän kuulokkeista. Muista. Puhu rauhallisesti ja vastaa aina jotain. Selvä. Aloitetaan. Tehtävä 1. Kerro lyhyesti työpäivästäsi. Mitä teet aamulla? Sinulla on minuutti aikaa. Aamulla herään 7. Syön aamupalan ja juon teetä. Sitten lähden kotihoidon toimistolle. Otan päivän aikataulun mukaani ja menen ensimmäisen asiakkaan luokse. Autan häntä aamupalan kanssa, annan lääkkeet ja kirjaan käynnin tietojärjestelmään. Hyvä. Selkeää suomea. Hyviä työsanoja.
Seuraava tehtävä on mielipidetehtävä. Onko ikäihmisten kotihoito tärkeää? Miksi? Minun mielestäni ikäihmisten kotihoito on todella tärkeää. Se auttaa heitä asumaan omassa kodissaan mahdollisimman pitkään. Kotona on tuttua ja turvallista, ja asiakas voi pitää omat tavaransa ympärillään. Ja sitten kotihoito myös tukee perheitä, koska omaiset eivät jaksa hoitaa kaikkea yksin. Hyvä mielipide ja selkeät syyt. Nyt siirrymme kuuntelemiseen. Mitä äänitteessä sanottiin? Mies puhui terveellisestä syömisestä. Hän sanoi, että pitäisi syödä enemmän kasviksia ja vähemmän makeaa. Hän mainitsi myös liikunnan tärkeyden. Hyvä pääasia. Mutta kuulitko, kuinka monta kertaa viikossa hän suositteli liikuntaa? En muista tarkkaa lukua. Ehkä 3 kertaa? Tai oliko se 4? Se oli 3. Pieni virhe, mutta ei iso ongelma. Sait pääasian oikein. Jatketaan. Seuraavaksi lukeminen ja kirjoittaminen. Selvä. Pidän vielä pienen hengähdystauon. Ota vain. Hengähdystauko on tärkeä. Hengähdystauko tarkoittaa lyhyttä lepoa, kun olet keskittynyt kauan. Hyvä. Olen taas valmis. Tässä on lukutehtävä. Lue artikkeli ja vastaa 3 kysymykseen. Sinulla on 15 minuuttia aikaa. Olen valmis. Vastasin kaikkiin kysymyksiin. Hyvä. Ja viimeisenä kirjoittaminen. Kirjoita lyhyt viesti työnantajallesi. Pyydät yhtä vapaapäivää ensi kuussa. Sinulla on 20 minuuttia. Olen valmis. Tarkistin tekstin ja korjasin pari virhettä. Erinomaista, että muistit tarkistaa. Harjoitustesti on nyt ohi. Miltä tuntui? Olen aivan poikki. Poikki tarkoittaa, että olen todella väsynyt. Eikö niin? Se oli pitkä testi. Aivan oikein. Lepää nyt. Ensi kerralla käymme tulokset läpi yhdessä. No niin, Roosa. Olen käynyt harjoitustestisi tarkasti läpi. Haluatko kuulla palautteen? Kyllä. Vähän jännittää, mutta haluan kuulla. Ensin hyvä uutinen. Sinä pärjäsit yllättävän hyvin. Erityisesti puhuminen oli vahvuutesi. Vahvuus tarkoittaa sinun hyvää puoltasi. Onneksi. Siitä olin eniten huolissani. Sinä puhuit rauhallisesti ja selkeästi. Kun et muistanut sanaa lääkitys, sinä sanoit lääkkeet, joita potilas ottaa. Se oli erinomainen kiertoilmaus. Muistin sinun neuvosi. Kun en tiedä sanaa, selitän asian eri tavalla. Juuri niin. Kuuntelemisessa sait pääasiat oikein, mutta muistatko sen virheen liikunnan kanssa? Se oli yksityiskohta.
Yksityiskohdat vaativat lisää harjoittelua. Selvä. Eli kuuntelen seuraavalla kerralla tarkemmin lukuja ja kellonaikoja. Hyvä. Lukeminen sujui sinulta hyvin. Pilkoit yhdyssanat oikein ja löysit pääasian nopeasti. Vain yksi vastaus oli väärin. Entä kirjoittaminen? Pelkään, että se meni huonosti. Kirjoittaminen oli sinun haastavin osakoe. Haastava tarkoittaa vaikeaa, mutta ei mahdotonta. Rakenne oli hyvä. Sinulla oli aloitus, asiasisältö ja lopetus. Mutta Tekstissäsi oli muutamia kielioppivirheitä. Esimerkiksi kirjoitit, haluaisin pyytää vapaapäivä, mutta oikea muoto on, haluaisin pyytää yhtä vapaapäivää. Ja kirjoitit tästä asiassa, kun oikea muoto on tästä asiasta. Pieniä virheitä, jotka korjautuvat harjoittelemalla. yhtä vapaapäivää. Ja tästä asiasta. Selvä. Korjaan ne. Toinen pieni asia. Muutamia puhekielen sanoja oli päätynyt tekstiin vahingossa. Esimerkiksi kun mä, sen sijaan, että olisit kirjoittanut kun minä. Tarkista aina kirjoituksesi lopuksi. Selvä. Lupaan, että seuraavalla kerralla käytän vain kirjakieltä. Hyvä. Ja muista, tämä oli vasta harjoitustesti. Sinulla on vielä viikkoja aikaa harjoitella ennen oikeaa testiä. Luuletko, että voin läpäistä oikean testin? Läpäistä tarkoittaa, että saan tarpeeksi hyvän tuloksen, eikö niin? Aivan oikein. Ja kyllä, minä uskon, että voit läpäistä testin. Sinulla on hyvä pohja. Pohja tarkoittaa perustaa, eli sinulla on jo paljon taitoja. Kiitos, Risto. Sinä olet auttanut minua todella paljon. Sinä olet tehnyt kaiken työn itse. Minä olen vain näyttänyt suuntaa. Mutta nyt sinun täytyy käydä läpi vielä yksi asia. Mitä otat mukaan testipäivänä? Voi ei. Onko vielä jotain, mitä en tiedä? Rosa, älä huoli. Käymme nyt yhdessä läpi tärkeät asiat ennen testipäivää. Kun tiedät nämä, olet valmis. Hyvä. Olen valmis kuuntelemaan. Ensimmäinen asia. Henkilöllisyystodistus. Ota passi tai virallinen henkilöllisyystodistus mukaan. Ilman sitä et pääse testiin sisään. Passi mukaan. Selvä. Toinen asia. Tule ajoissa. Mieluiten 15 minuuttia ennen testin alkua. Kun olet ajoissa, sinulla on aikaa rauhoittua. Eli en tule viime hetkellä. Tulen ajoissa, vaikka pitäisi herätä aikaisemmin. Kolmas asia. Kirjoitusvälineet. Testipaikalla saat yleensä lyijykynän ja pyyhekumin. Tarkista kuitenkin saamasi ohjeet, koska käytännöt voivat vaihdella testipaikan mukaan. Pyyhekumi on se pieni esine, jolla voi poistaa lyijykynän jäljen paperista. Hyvä tietää. Tarkistan ohjeet etukäteen. Neljäs asia.
Elektroniset laitteet. Puhelinta ja muita laitteita ei saa käyttää testipäivän aikana. Noudata testipaikan ohjeita siitä, minne laitteet jätetään. Entä jos minulle tulee tärkeä viesti? Testin aikana et voi vastata, mutta voit kertoa läheisillesi etukäteen, että olet testissä. He ymmärtävät kyllä. Selvä. Kerron työpaikalle ja perheelle etukäteen. Sitten 3 tärkeintä neuvoa itse testiä varten. Ensimmäinen. Seuraa ohjeita tarkasti. Kuuntele nauhaa ja lue ohjeet tehtäväkirjasta. Ohjeita tarkasti. Selvä. Toinen. Keskity omaan testiisi. Älä kuuntele, mitä muut tekevät. Testissä on muitakin ihmisiä samassa huoneessa. Muita ihmisiä. Entä jos kuulen heidät? Kaikilla on omat kuulokkeet ja mikrofonit. Jos kuulet jonkun muun puhuvan, älä anna sen häiritä sinua. Häiritä tarkoittaa, että jokin vie huomiosi pois omasta tehtävästäsi. Keskity vain omaan vastaukseesi. Selvä. Keskityn vain omaan testiini. Mikä on 3. neuvo? Kolmas ja tärkein. Yritä vastata kaikkiin tehtäviin. Älä jätä mitään tyhjäksi. Tyhjästä vastauksesta ei voi saada pisteitä, mutta yrittämisestä voi. Seuraa ohjeita. Keskity. Vastaa aina. Muista ne. Ja vielä yksi asia. Testin jälkeen tulokset tulevat yleensä noin 2 kuukauden kuluttua. Nykyään todistus on usein digitaalinen, oma opintopolussa, mutta tarkista aina ajantasaiset ohjeet ilmoittautumisen yhteydessä. Jokaisesta osakokeesta tulee oma arvio, joten voit saada eri tason eri osakokeista. Eli voin saada puhumisesta tason 3, mutta kirjoittamisesta tason 2. Aivan oikein. Jos jokin osakoe ei mene hyvin, saat siitä erillisen arvion. Tarvittaessa voit tehdä YKI-testin uudelleen myöhemmin. Tarkista aina tarkat säännöt opetushallituksen sivuilta. Hyvä tietää. Eli jos jossain osassa epäonnistun, elämä ei ole pilalla. Aivan oikein. YKI-testi ei ole maailmanloppu. Se on yksi askel matkalla. Kiitos, Risto. Tämä rauhoittaa minua paljon. Hyvää huomenta, Roosa. Tänään on iso päivä. Miltä tuntuu? Olen hermostunut, mutta myös innostunut. Innostunut tarkoittaa, että odotan jotain innolla, eikö niin? Aivan oikein. Ja se on aivan normaali olo ennen testiä. Pieni jännitys auttaa keskittymään. Toivottavasti. Sydämeni hakkaa nopeasti, mutta yritän hengittää rauhallisesti. Hyvä. Muistatko, kun et tiennyt, mikä YKI on? Nyt olet harjoitellut ahkerasti 8 viikkoa. Se on iso saavutus. Saavutus tarkoittaa, että olet tehnyt jotain hienoa ja päässyt eteenpäin. Kiitos kaikesta, Risto. Olen oppinut niin paljon.
Sinä olet paras opettaja, jonka olen koskaan tavannut. Liikaa kehuja. Sinä olet tehnyt työn itse. Minä olen vain auttanut sinua. Mutta entä jos unohdan kaiken testihuoneessa? Entä jos minä jähmetyn? Jähmettyä tarkoittaa, etten pysty puhumaan tai liikkumaan. Hyvä, että opit uuden sanan vielä viime hetkellä. Mutta älä huoli. Jos jähmetyt, sulje silmät hetkeksi, hengitä syvään ja avaa silmät uudestaan. Se auttaa. Selvä. Hengitän rauhallisesti. Ja muista 3 tärkeää neuvoa. Seuraa ohjeita. Keskity. Vastaa aina. Seuraa ohjeita. Keskity. Vastaa aina. Muistan ne nyt. Ja jos saat vähintään tason 3, mitä se tarkoittaa sinun tulevaisuudellesi? Silloin voin hakea sairaalaan töihin. Voin tehdä työtä, josta olen aina haaveillut. Ja voin auttaa potilaita paremmin, kun ymmärrän heitä paremmin. Juuri niin. Sinä et tee tätä testiä vain itsesi vuoksi. Sinä teet sen kaikkien tulevien potilaidesi vuoksi. En ole ajatellut sitä tällä tavalla. Kiitos, että muistutit minua siitä. Onnea matkaan, Rosa. Luota itseesi. Luottaa tarkoittaa, että uskot omiin taitoihisi. Sinä osaat enemmän kuin luulet. Luotan. Menen nyt sisään. Risto, yksi viimeinen kysymys. Kiisi. Jos saan vähintään tason 3, tuletko juhlimaan kanssani? Kahville. Tähän samaan kahvilaan, jossa harjoittelimme kuuntelemista. Tulen ehdottomasti. Mutta soita minulle heti, kun pääset ulos testihuoneesta. Haluan kuulla, miltä tuntui. Lupaan. No niin. Nyt minä menen. Tsemppiä, Rosa. Sinä pärjäät. Suomessa tarvitaan sinua sairaanhoitajana.